Joo, kiitos. Eli minä olen Johanna Lajoutsjärvi, johtava sosiaalityöntekijä meidän tiimissä, mutta minulla on siinä koordinaattorin rooli ja sitten meidän palveluesimies Niina Lakkala on sitten meillä tämä konsultoiva työntekijä siinä tiimissä. Mutta annan ensin puheenvuoron teille. Raija Kumpula, kouluttaja, ja meillä on Sodankylän kunnan ja Rovaniemen kaupungin kanssa tämä koulutusyhteistyö, ja olen siinä lastensuojelun sosiaalityöntekijän osaamisella kouluttajana. Mä oon Marja Nuortimo, mä oon Rovaniemen kaupungin perheneuvolan johtava psykologi, mutta tässä on ollut sitten perheterapeuttina kouluttajana. Mä oon Kojon Riitta ja on siinä tiimissä sosiaalityöntekijä. Avohuollon sosiaalityöntekijä. Joo, eli meillä on sillä lailla ollut, että koulutus on ollut loppuvuodesta marras-joulukuussa ja nämä tiimin kokoontumiset meillä aloitettiin sitten tammikuussa ja meillä on koulutettu 3 sosiaalityöntekijää ja 1 perhetyöntekijä ja sitten tosiaan palveluesimies meillä on siinä konsultoiva sosiaalityöntekijä ja sitten minulla on se koordinaattorin rooli ja sitten meillä on perheneuvolasta perheterapeutti myös mukana tässä tiimissä. Ja mitä ollaan havaittu, että mikä tähän mennessä toimii, niin on se, että voidaan hyödyntää sitä erityisosaamista puolin ja toisin ja sitten myös kun perheneuvola on ollut tässä mukana, niin sitten ollaan myös sitä kokemusten vaihtoa tehty jo koulutuksessa, mutta myös sitten näissä tiimikokouksissa, että se on ollut sillä lailla hyödyllistä ja sitten kun ei olla fyysisesti samoissa tiloissa, niin on ehkä tuonut myös semmoista lähentymistäkin meidän välille. Ja tosiaan tarjoaa sen uudenlaisen tavan tarkastella niitä asiakassuhteita, että toki ollaan lähetty tosi pienellä volyymilla sillä tavoin, että me ollaan tietty rajallinen määrä otettu vasta tähän työskentelyyn niitä perheitä, että tällä hetkellä meillä on 3 perhettä, että jokaisella sosiaalityöntekijällä 1, että ollaan hyvin tällä lailla hallitusti pyritty lähtemään tämän mallin kanssa liikenteeseen. Ja tosiaan siellä tiimikokouksissa on sitten aikaa keskustella, että kun se arki usein siellä lastensuojelussa on sitä hektisyyttä, niin siellä on pyritty sitten, että meillä on aikaa sitten rauhassa paneutua niihin asiakkaisiin ja siihen yhteiseen keskusteluun. Ja tiimi on sitoutunut hyvin, eli me ollaan aina kokoonnuttu silloin sovittuna aikana, että maanantai-aamuna ja sitouduttu sillä lailla tähän työskentelyyn. Sitten mennään eteenpäin. Okay. Jaha. Aika paljon on sanottu jo, että mitäs tässä vielä meillä olisi semmoista uutta. No, tämä tietenkin tämä huoli tulevaisuudesta, että mitä sitten nyt, kun tämä rakenne päättyy vai päättyykö ja miten tämä jatkuu, että miten se varsinkin sosiaalityöntekijöiden kouluttaminen sitten tähän näihin menetelmiin ja tähän toimintamalliin jatkossa. Mutta tuossa on näitä, mikä toimii nyt sitten, että tiimin työnohjaus toimii, että Rovaniemen tiimiläiset, olette olleet tyytyväisiä perheterapeutin työnohjaukseen ja semmoinen avoin ja luottamuksen ilmapiiri oli jo siinä koulutuksessa kyllä selvästi havaittavissa. Haluatko Marja jotain tästä jatkaa? No ehkä sen vielä jotenkin ehkä mukava nostaa semmoisena mukavana kokemuksena oli se, että kun meillä oli sitten tämä tilanne myös tästä perheterapeutin hakemisesta, että nehän nyt sitten oli sieltä perheneuvolasta ne perheterapeutit, niin sitten me käytettiin aika paljon niissä koulutuksen erityisosaamisalueissa sitten niitä meidän perheterapeutteja sieltä antamassa, oliko meillä sieltä erottamista. Ja erityisen mukava kokemus oli se, kun me nostettiin tosiaan niin kuin lapsiin keskiöön. Meillä oli semmoinen lapsiperheterapiassa juttu ja sitten, että jotenkin siinä kun se oli niin pieni se meidän koulutusryhmä, se oli siis 3 sosiaalityöntekijää ja perhetyöntekijä ja te ja sitten ne kouluttajat, niin sitten hirmu hyvin kaikki se tieto, mitä siinä
saatiin niin kuin tavallaan tiedon tasolla, niin sitten saatiin käyttöön jo niissä asiakaskeisseissä. Mehän ruvettiin tekemään asiakastyötä niiden koulutusten aikana jo, niin se oli jotenkin musta semmoinen aika mielenkiintoinen ja innostava tapa lähteä tekemään sukupuuta ja käsitellä traumaa tai milloin mitäkin, niin kuin mitä siellä nousi niissä teemoissa, että no otetaanpa tuosta sitten seuraavalla kerralla meille vähän lisätietoa. Että jotenkin semmoinen oli musta se mukava se koulutusprosessi. Semmoinen hyvin keskusteleva. Erityisesti mua lämmitti siinä meidän koulutuksessa sellainen, niin kuin, että työntekijät aika reilusti sanoi, että mitä heidän aidot kokemukset asiakastilanteissa on, ja siitä sitten ehkä Riitta kertookin vähän enemmän, jos se avautuu sillä tavalla paremmin, että jotenkin sellainen, niin kuin, että oltiin niin kuin siinä työn pinnassa, että ei niin hirveästi aina siellä teoriassa, vaikka sitäkin toki käytiin aika tarkkaan ja säntillisesti mietittiin, mitä sieltä nostetaan. Että semmoinen mukava kokemus siitä jäi. Joo. Ja vielä ehkä meillä sillä lailla on se tiimi alkuvaiheessa, että meillä on ehkä hieman vielä arkuutta näiden uusien työmenetelmien käytölle, että siellä koulutuksessa käytiin kyllä perusteellisesti esimerkiksi sukupuuta läpi ja ehkä sitten mietittiin, miten asiakkaiden kanssa sitä alettaisiin tekemään, mutta että vielä hirveästi ei ole näitä kaikenlaisia työmenetelmiä näiden asiakkaiden kanssa hyödynnetty, mutta että ajatuksellisella tasolla ollaan tietenkin sitä jo viety sitäkin eteenpäin. No tietenkin tämä varmaan nyt koskettaa täällä salissa aika moniakin, että nämä käsittelyajat ja lastensuojelun kaikki määräajat painaa sitten myös siellä takana, että se on ehkä semmoinen tällä hetkellä meillä tämmöinen aika suurikin huolenaihe, että meillä on ne ilmoitusten määrät niin edellisestä vuodesta kasvanut 41%, että se samanaikaisesti sitten kun pyritään vähän niin kuin rajoittamaan sitä asiakasmäärää, niin se ei ehkä ole nyt ihan käytännössä sitten ollut mahdollista. Että hetkellisesti viime vuoden lopussa saatiin jo pienemmäksi ne avohuollon sosiaalityöntekijöiden asiakasmäärät, mutta että nyt sitten ollut taas alkuvuoden aikana aika suurta se kasvu. No sitten tietenkin esimiesten näkökulmasta on, että on monia samanaikaisia muutoksia tällä hetkellä meillä Rovaniemellä. Eli meillä on nyt tulossa sillä lailla tehtäväalueelle muutosta, että me eriytetään kokonaan sosiaalihuoltolain mukaiset palvelut lastensuojelusta, eli meille tulee oma perhesosiaalityön tehtäväalue, mikä sitten vastaa palvelutarpeen arvioinnista, mutta myös näistä sosiaalihuoltolain mukaisista palveluista. Ja sitten ehkä tiimien kokoontumisissa sillä lailla on ollut, että työntekijät ovat kyllä hyvin rauhoittuneet näitä asiakkaita käsittelemään, mutta sitten välillä siinä on käynyt sillä lailla, että esimiehillä painaa nämä esimiesten asiat ja ne moninaiset roolit. Ja ehkä sitten on toisinaan ollut sillä lailla, että esimiehillä on ollut vähän semmoinen kiireisempi ilmapiiri siinä. No tästä jo äsken sanoinkin tästä jatkosta, mutta oli ihan mukava kuulla, kun päivän alussa kerroit, että täällä on tätä asiaa mietitty ja jotakin on sitten jatkossa tulossa. Ja sitten tuo resurssointi, kun se siirtyy sitten luultavasti sinne maakunnan, että miten siellä sitten, haluatko Maria tähän täydentää? No ehkä sen verran, että tuossa kun itse on siinä ihan sen lastensuojelun tiimin kyljessä, niin kyllähän siitä sillä tavalla niin kuin vastuuta kantaa, että meillä on loppu nyt se meidän antama työnohjaus, niin jotenkin, että no nyt ne siellä keskenään, ja sitten tuossa sanoittekin, että kyllähän sinne jotain jatkuvuutta täytyisi ehkä tulla, että jotenkin ehkä sitä vähän itsekin miettii, että mitä se voisi olla se tuki, ja toisaalta sitten vähän miettii sitä kouluttajana olemista, mitä muutkin sanoivat, että sehän on tullut tähän kaiken mun oman työn päälle, että sillä tavalla niin kuin mä ainakin olen ajatellut, että kyllä se sit vaatii niin kuin tarkkaa mietintää, että mihin voi sitoutua, koska mä ainakin arvostan myös vapaa-aikaa. Kuka näyttää?
Ja no en tiedä, olenko oikea tästä diasta kertomaan, mutta no tuossa voitte lukea, että tuota, tämmöistä niin kuin tulevaisuudessa on monella tavalla varmaan täytyy tätä huomioida ja miettiä. Ja tuota, joo, no ei varmaan tästä täytyy antaa tälle sosiaalityöntekijän puheenvuorolle sitten kanssa. Siellä on meillä ihan hyviä ajatuksia tulossa siinäkin. Tässä on näitä toiveiden tynnyri sitten on, että näitä on tullut monesti esille. No niin, no sitten on. Joo, me valittiin jokainen meistä kolmesta sosiaalityöntekijästä yksi perhe tähän. Ja ne muut, mulla on 46 lasta, eli saman verran mitä meillä on kaikilla suunnilleen avohuollon tiimissä. Saatiin hieman vähennettyä sosiaalihuoltolain puolelle, mutta sitten niitä tietenkin kimpoili takaisin. Ja sen lisäksi meillä on nyt aika tiiviisti käräjäoikeuden selvityksiä, niin että mulla on vielä se siinä päällä, niin kuin kaikilla muillakin. Se, että pitää olla, musta tämä on kuitenkin hyvä, että sille yhdelle asiakkaalle sen kanssa harjoitellaan sitä. Ja Raija varmaan mun puolesta kirjoittanut tuon, pitää olla sitkeä, ei saa luovuttaa. Nyt kun ajattelet, että siellä on se yksi perhe, mihin tällä tavalla haluaa satsata, niin kyllä siinä tulee väkisinkin mieleen, että, niin, että nyt kun ne lapset on sijoitettuina, niin että no nythän tämä menisi tästä omalla painollaan helposti, että ne on sijoitettuja ja ne on turvassa. Ja kyllä semmoista sitkeyttä vaatii meiltä työntekijöiltäkin niin kuin muuttaa sitä toimintatapaa ja lähteä työskentelemään. Me ollaan mietitty myös tuota, että perheterapeutti pääsisi sinne yhdessä sinne kotikäynnille, että kun me ollaan muutettu tätä työtapaa, niin otetaanko sitä perheterapeuttia. Ja niin kuin, tämä on vielä hakusessa, että kuka mulla on siinä kolmella muulla niin kuin työparina. Että se on meillä, että mulla on ainakin siinä omassa perheessä tällä hetkellä toinen sosiaalityöntekijä, joka ei ole tässä systeemisessä mukana. Mutta niillä muilla on taas sitten systeemisessä oleva työntekijä mukana. Ja se, mitä itse on saanut siinä siltä perheterapeutilta, niin hän on paljon tuottanut sitä, että vahvuuksiin huomiota ja hirveän itselle ainakin aukes siinä, että kuinka paljon niihin todellakin pitäisi paneutua niihin, että se perheterapeutti auttoi kyllä mua löytämään sieltä vanhemmuudesta niitä vahvuuksia, joilla ehkä lähdettäisiin kannattelemaan. Ja noita perinteisiä työkaluja, niin olen jotenkin hyödyntänyt sitä. Minulla on neuropsykiatrista koulutusta ja dialogista koulutusta ja pysäkkimallin koulutusta. Että kyllä olen hyödyntänyt niitä tässä. Mutta ei hirveästi. Se, mihin meillä on mennyt aikaa, niin näiden perheiden kriisien ja muillakin sosiaalityöntekijöillä, niin näiden kriisien, että me ollaan vähän odotettukin, että päästäisiin niin kuin työskentelemään, kun näillä tupaa olla niitä kriisejä. Ja se itsestä tuntuu, että ne tapaamiset menee niiden kriisien selvittelyyn ja ei päästä siinä sillä tavalla työskentelemään, että päästäisiin syventämään pikkusen. Mutta mitä mä itse ajattelin tuosta asiakkaasta, mikä mulla on, niin hänellä on ainakin 20 vuoden kokemus lastensuojelusta ja mulla on 7 vuotta. Ja hänellä on se oma tapa kohdata lastensuojelu ja ne omat keinot. Ja nyt kun mä lähden jotain uutta harjoittelemaan, niin me ollaan kumpikin vähän hukassa. Ja mä viimeksi tapasin hänet ja lähdin hirveän touhukkaasti näitä vahvuuksia esittelemään ja käytin fläppiä ja hirveän ylpeästi nostin niitä hänen vahvuuksia sieltä, että
näillä me lähdetään eteenpäin ja hän ottaa perhetyötä vastaan ja lapset kotiutetaan ja di-di-di. Mä olin kauhean ylpeä, että tästä tulee hyvä. Ja musta tuntui, että se asiakas oli sitä jotain verhoa raottanut mulle, mutta tosi vähän. Että nämä kokeneethan rajoittaa aina sen verran, kun he näkee tarpeelliseksi. Että minkä verran mä saan kurkata siihen todellisuuteen. Ja no sillä viimeisellä tapaamiskerralla, missä mä olin kauhean ylpeisenä alussa, niin asiakas oli harvinaisen rauhallinen, mutta kyllähän jotenkin siinä niinku tyylikkäästi ja rauhallisesti pudotti mut niinku ihan maan pinnalle. Että siinä mä sain niinku oikeasti kokea sen, että miten haastavaa se on sitten, kun me lähdetään enemmän tapaamaan ja raotetaan sitä ylisukupolvista lastensuojelun asiakkuutta ja miten tästä eteenpäin. Että hän kyllä niinku haukkui ja lyttäs mut ihan täysin, että mä istuin siinä niinku joku pikkupentu siinä tuolilla ja koin niin kuin olevani ihan paskasossu, jonka hän halusi vaihtaa toiseen ja niin edespäin. Ihan vaan sen takia, että mä vähän raotin niitä, että kun on vahvuudet menty, niin mitä olisi ne muutostarpeet. Et kyllä tämä mun mielestä on työntekijällekin vähän haastavaa, ihan pikkasen. Ja siinä, joo, mutta siinä vaiheessa joo, mä jotenkin pääsin, että mä toivoin tietysti, että se penkki olisi nielassut mut johonkin sinne pöydän alle. Ja sitten toisaalta toivoin, että mulla olisi ollut joku niistä työparina siinä, joku niistä vähän kokeneemmista. Mulla oli tosi kokematon sosiaalityöntekijä työparina ja eihän siitä mua pelastanut, mä ryvin siinä. Et se, että kun yleensä on vahvoilla, mutta kun sä opettelet jotain uutta, niin silloinhan me ollaan vähän silleen, ei, mä oon nielassut mua ja mun oli pakko sieltä rämpiä ylös. Siinä vaiheessa tuntui tosi tärkeältä se tiimin tuki ja se, että meillä on hyvä henki keskenään ja että ne palautti mut ehkä johonkin ja tarjoaa kahvia ja pullaa ja silleen. Että siitä mennään eteenpäin ja mä ainakin itse henkilökohtaisesti uskon tähän. Mä uskon siihen, että työskentelemällä enemmän ja tiiviimmin ja mitä mä ehkä vielä sieltä oppisin sieltä, niin mä uskon että ihan oikeasti, että niitä sijoituksia voidaan vähentää. Mulla on ollut siinä epävirallinen toinen perhe sitten, jonka kanssa mä pyrin työskentelemään samalla tavalla ja kyllä mä uskon. Uskon tähän ja uskon siihenkin, että mä varmaan useamman kerran olen siellä penkillä epätoivoisena. Enkä tiedä, mitä tekisin, mutta haluan kokeilla. Uskon. Meillä on aika jo loppuja, mutta ihan pakko sanoa siitä, olhan puhuttu teidän tiimityönohjauksissa, että tätä ei kannata ottaa niin kuin liian juhlallisesti, että tämä on toimintamalli on ja off, vaan voi niin kuin soveltaa ja ottaa sieltä toimintamallista aina jotakin semmoista elementtiä, mikä soveltuu siihen hetkeen ja siihen tilanteeseen ja siihen asiakastapaukseen, että sillä lailla ehkä ei ole niin laskettavissa, että montako perhettä mulla on tämän toiminnan piirissä. Ja niin kuin sekin sanoi, että epävirallisesti, niin minusta tuo on hyvä, että epävirallisestikin voi olla. Ja se, mitä mä ajattelin jotenkin, kun kuuntelin Riittaa tai tiesinkin, että Riitta tulee tämmöisiä asioita puhumaan, niin jotenkin sellainen, että voisiko tämä työelämä muuttua semmoiseksi, että myös työntekijä voi tarvita muita ihmisiä, niin se on tietysti aika mukava asia, kun me ollaan aika paljon totuttu, että meidän täytyy pärjätä ja selvitä tosi haastavista asioista yksinkin. Että niin asiakkaat saa tarvita meitä, mutta mekin voidaan tarvita toisiamme. Kiitos kutsusta.